Mainiota perjantai-iltaa, rakkaat suomalaisen jääkiekon ystävät, ja tervetuloa MTV Urheilun suoraan lähetykseen Poriin. Isomäen illassa Ässät vastaan Kalpa, kauden ensimmäinen keskinäinen kohtaaminen. Debyyttikaudet Kuopiossa. Puutio. Kiekko keskialolta kohti, Klemetti pääsee hyvin katkoon, pyörittää aivan solmuun. Sen jälkeen yrittää kääntyä, se osuu vielä Tiivolaan. Sitten pääsee Tammela katkoon, Klemetti. Kombe maalin taustalla, pelaa keskustalla, loistopaikan! Ja Kalpa johtaa 1-0, kun 7.15 on pelattu ottelun avauserää. Maalin tekijänä Patrick Curry. Kaikki lähtee hyökkäysalueella Aleksi Klemetin hyvistä katkoista, hyvästä pelistä liikkeelle. Sen jälkeen virolainen Christian Kombe tekee tarvittavan päätypelin esityön. Ja Patrick Curryn liuku maalille, se on oikea-aikainen, joten päätyyn. Rissanen maalin taustalla, Ortio ohjaa, Curry nappaa kiekon. Ja siitä viivan kautta nopeasti Westerlund. Curry pistää mäen päälle. Westerlund. Sitten Curry vetonappi pois. Artio torjuu. Nyt toimii ylivoima. Kasper Simontaival on siinä tontissa. Ja sivaltaa varmasti Kalpan 2-0 johtoon. Kalpan kolmas ylivoimamaali tällä kaudella. Nyt se ei tarvitse kuin 25 sekuntia ylivoimaa. Ja kiekko tulee siihen lapaan. Kasper Simontaival kiittää. Nyt oli tekemisen meininki, oli hyvä laukaus suoraan syötöstä Patrick Currylta. Liikkeelle Simontaival. Sitten kiekko viivaan, Lappalainen lataa, hehtaari pyssyllä lähtee tämä. Ei ole hetkeen Lasse Lappalainenkaan muuten liigakaukaloissa osunut. Kantner. Larsen. Ja samalla sitten Salmela takaisin, nyt Ässät kestää alivoiman. Larsen, Kantner laukoo, aika on tähdätä. Eikä tämän kaliberin tykki tästä epäonnistu. Kalpa johtaa 3-0 maalin tekijänä Matias Kantner. Siinä oli kyllä aikaa lukea pari lukua äänikirjaan studiossa, kun Kantner saa tähdätä. Vähän siinä pää pyörii, että pitäisikö vielä syöttää. Mutta lopulta sitten Kantner tekee ratkaisun, luottaa tuohon laukaukseensa ja iskee Kalpan 3 edelle. Tässä näin Kantner pääsee tähtäämään. Eikä sitten aivan tule stoppia sille, erinomainen perin Oliver Larsenilta. Tavoittelee siitä Rissasen lapaa, me ei tule kuitenkaan kohteeseen. Hämeenaho hyvin puolustaa Mattila. Sen jälkeen tulee jälleen Jaakko Rissanen jo hyökkäysalueelle. Levittää taustalle Westerlundin paikka ja Ortiolta loistavaa torjunta. Ruotsalaispuolustaja on yhden maalin tällä kaudella tehnyt. Se tuli heti kauden avausottelussa Kuopiossa Saipaa vastaan. Ja nyt siis tehot 1+2. Hyvää jää-aikaa nauttii Westerlund, pelaa sellaista reilua 20 minuuttia ottelua kohden ja vaihdosta viivaan. Siitä kovaa levitystä, mutta Ässät lukee, Fabre lähtee alivoimalla. Tulee sieltä myöskin Juhola mukaan sinne kääntöön, Curry seuraa tilanteen lekassa, me ei ehdi pistämään kiekkoa peliin. Hyvä nousu, hyvä liike Dylan Fabre, mutta siihen Patrick Curry pääsee vielä syöttölinjaan mailalla väliin. Siellä oli nimittäin jo vähän laulaa. Ehrholtz pyörittää viivaa Salmelalle, Salmela antaa siitä vielä Viljanen, Ehrholtz! Ei lähde suoraan syötöstä, Ehrholtz pitää tämän ja seuraava on tulossa, nyt on Kapanen ilman mailaa, Ehrholtz painaa keskusta, Hämeenaho ja siellä pyörii, on hirvittävä kasa ja siellä on kuopiolaista pötkellään ja nyt sitten mikä seuraava siirto, Järviseltä jalat alta, Kalpalle 2 minuuttia. Siinä Sami Tervonen kädet puuhkassa. Tehnyt jo pitkän linjan liigassa apuvalmentajana sieltä Vaasan Sportista lähtien ja nyt sitten ollut Kuopiossa jo hyvän tovin. Ja tässä vaiheessa on tietenkin aina kun Sami Tervosesta puhutaan, niin lähetetään isäpapalle Kalle Tervoselle rakkaat terveiset. Voisin sanoa, että isäpappa Kalle Tervonen on meikäläisen valmennuskollega. Yhdessä olemme olleet Pietarin-kadun Oilersin penkin takana hyväntekeväisyyspeleissä. Tässä tuo elorinteen 2 minuuttia, mutta olihan taistelu. Siellä on Lekkasta jääpinnassa, siellä on Kalpa-pelaajaa jääpinnassa. Kaikki varjelevat isolla kuopiolaisella kilpilogolla oman maalin edustaa ja Ässät ei vieläkään tästäkään saa kiekkoa maaliin. Siinä
niin sanotusti huulilla käydään. Ja siitä se riisto Ässille tulee. Juhola kääntää, Kanjak lukee tilanteen. Tsekkipuolustajana pistomme laidalle. Korhonen hakee väliin. Combe ei tähän ehdi. Juhola. Clementti välissä, kiekko tulee Noivalle. Siitä jako ja nyt on Vespilän paikka. Lekkas pelastaa. Jonne Tammelalla on siinä seuraava S-paikka. Mutta Stefanos Lekkas seisoo kuin kreikkalainen jumala siinä edessä. Ja selvittää Puutio. Kari antaa painetta. Miestä päätyy Westerlund ja siitä se riisto Ässille tulee. Juhola kääntää, Kanjak lukee tilanteen. Tsekkipuolustajana pistomme laidalle. Korhonen hakee väliin. Combe ei tähän ehdi. Juhola, Clementti välissä, kiekko tulee Noivalle. Siitä jako ja nyt on Vespilän paikka. Lekkas pelastaa. Jonne Tammelalla on siinä seuraava S-paikka. Mutta Stefanos Lekkas seisoo kuin kreikkalainen jumala siinä edessä. Ja selvittää Puutio. Kari antaa painetta. Ja sitten lopulta me pelikatkomme vihelellään pois. Ja sitten lähtee tämän ottelun viimeinen purkukiekko. Stefanos Lekkas pelaa tänään kauden ensimmäisen nollapeli. Kalpa voittaa 3-0 vieraskaukalossa. Ottaa kolmannen perättäisen voiton.